No niin, se on nyt siinä, eli pilkka kirsikka juomaa 1 litraa, näitä siis saa K-kaupasta, ja siinä on ainesosina vesi, sokeri, tiivisteestä valmistettu kirsikka täsmehu ja happamuuden säätöaineena sitruuna, happo, aromit, väri. Ei 163, se... No joo, ei 163. Täsmehupitoisuus 7%. Mikä onnistuu vasemmalla kädellä kaataminen. Kun minä olen oikea kätinen nimittäin, niin... Onneksi otin iso lasi. Ei parana ihan täyteen sitä kaataa. Tuommoista kirkkaan punaista. Laitetaan korkki kiinni tölkistä ensin. Se tonne sivuun, se on nyt siinä se juoma itse. Sitten tulee niinku semmonen hegelmäinen vähän kirsikalle vivahtava. Tässä minä saisin tää... Mä en nyt voi näyttää tänne päin, mistä minä puhun, mutta... Mä nyt maista. No joo, minä en tiedä, sokeri tossa ainakaan liiaks maistunut, että sitruunahappo siinä kyllä tietysti maistu. Mä nyt en tiedä, onko toi nyt erityisen seosta, mutta on ainakin parempaa kuin joku liinsa. Ehkä semmonen, en tiedä olisiko joku H4 sitten mitenkään kovin paha tälle juomalle. Joo. Laitetaan vaan H4 tyynen rauhallisesti.